jäi vielä sanomatta, että kaikki seinät ja katto on niin kuin knockdown tyylillä maalattu. Ja tää on semmoista vaalean joku off-white. Mutta asunto on hyvässä kunnossa. Kaikki makuuhuoneet ja olohuoneet on matotettu. Tuo ruokailutila tuossa on myöskin matotettu. Keittiössä ja tässä hallwayssa niin on taili. Täällä Tapani taas filmioperaatio päällä. Tässä on tämä satelliitti uima-allas, joka on periaatteessa vastapäätä niitä asuntoja. Tässä on uima-allas lämmitetty ja sitten näköjään niin miesten ja naisten vessat. Täällä on myös isompi klubitalo, johon mä menen seuraavaksi ja filmaan sen. Tässä on Lucerne Lakesin klubitalossa niin biljardihuone, useampi pöytä, aika iso rakennus, sisääntulo. Tässä on tämmöinen aula, kävele eteenpäin, kirjasto tuolla joku kokoushuone, missä on miehiä. Mä en viiti mennä heitä häiritse, ettei ne tule kieltää multa filmauksen. Tulemme johonkin aulaan. Aika fiksu systeemi täällä. Tuolla on uima-allas ulkona, kuten näette. Iso systeemi. Tämä on niin pääklubitalo ja pääuima-allas. Täällä on niitä kolme. Otin aikaisemmin siitä ensimmäisestä satelliittialtaasta kuvia. Täällä on sitten tämmöinen salihuone, missä pidetään varmaan kokouksia ja bingoja, mitä täällä tapahtuu. Aika fiksut systeemit, hyvin hoidettu. Ei ole mitään huonosti hoidettu.